koska meillä on testissä tämä pau. Tää en tiedä onko yhtään hyvä. Tää on siis nyt vielä vähän lämmennyt. Eikä tää kyllä tainnut edes olla kylmässä alkuunkaan. Kyllä se vähän vaaleanpunaiselta näyttää. Saa nähdä onko tää kaatojuttu nyt kaikista. Yllättävän jees toi kaato. Väri. No, tommonen realistinen niinku tälle tuotteelle. Tuoksu oikeesti ihan hyvältä. Siis mä olen syönyt kuolan makuisia tuotteita aiemminkin, joten tää on oikeesti hyvä. Tää on ehkä ihan hyvä niinku jonkun passion mango persikka jutun niinku vierelle. Sitten me testataan nää. Nääkään ei oo jääkaappikylmät, nää on ehkä paremmat sieltä. Mutta sesti. Okei. Rapeit. Makuelämys. Polte. No, mä sitä nyt hirveästi maista. Mutta makua tietenkin voisi olla vähän enemmän. Tämä maistuu ihan samat kuin se toinenkin. No, kyllä tässä oli ehkä vähän poltetta. Kun nää tulee syötyä, niin kuin ne on hätä. Eli mä ostin ihan hyviä tuotteita. Ja vähän tuli vastiketta. Alvi pitää maksaa aina! Vastinetta. Jehe. Ja. Vähän tää voisi olla jotenkin raikkaampi. Et olisiko joku sitruuna tuolla. Okei. Hiukan myöhemmin mä otan 2 tällaista. Suuhun eikä tää kyllä ole kovin hyvä makuelämys. Tää on nyt jotenkin vähän niinku makee. I don't like it. Huh.